Lempiväri? Sininen ja valkoinen. Ihanin eläin? Koira, erityisesti mäyräkoira. Kivoin harrastus? Futissa. Paras asia Suomessa? Oikeudenmukainen yhteiskunta, joskin on edelleenkin paljon tekemisen tarvetta. Suomen suurin ongelma? Eri pura ja kahtia jako. Mikä on paras luonteen piirre toisessa ihmisessä? Rehellisyys. Lempikouluaineesi lapsena? Siitä kilpailevat historia- ja yhteiskuntaoppi ja toisaalta pitkä matematiikka. Olli Rehn on? Olen vakaa kuin kallio.